kuumenta sudenpesältä Urho-Kekkosen kansallispuistosta. Tässä ollaan herätty hyvissä ajoin. Koska me herättiin? Ennen kahdeksaa vähän herättiin tuossa jo. Nyt on saatu teltti tuossa purettua ja kamat muutenkin on melkein kasassa ja syödään tässä. Ja lähdetään sitten taas pois. Hieno on päivä tänään, aurinko paistaa. Sarvijoki siinä virtaa. Nyt lähdettiin matkaan. 12 kilometriä. Saadaan heti hiki pintaan tuosta. Kiivetään tuonne tunturille. Tästä sudenpesän takaa. Metriä korkeus. Kaarnepää huippu. Tässä. Huh?
Ei se, mitään, ei se ole laskenut yhtään tuo vesi. Tässä oli kelpoinen. Täällä puolella. Joo, se on.